Kesäsiirtoikkunan myötä paluumuuttajina Honkaa saapuvat puolustaja Henri Aalto ja keskikenttäpelaaja Ahmed Kabasi. Henri Aalto on Hongan oma kasvatti, joka tekee nyt paluun keltamustaan paitaan 4 vuoden tauon jälkeen. Henrien Kaalto, miltä tuntuu olla Hongassa jälleen muutaman vuoden tauon jälkeen? No kieltämättä on positiivisen jännittynyt ja semmoinen innostunut olo, että tässä on tosi hyvä projekti menossa, ollut monta vuotta jo, että siitä asti kun lähin Hongasta on seurannut tiivisti mitä he tekee ja se ei ole sattuma, että tällä hetkellä asiat on aika hyvin täällä. Et se on tosi järkevästi rakennettu prosessi kautta organisaation ja valmennustiimin ja pelaajamateriaalin. On hieno tulla mukaan ja koittaa eka sopeutua ja sitten tuoda jotain lisäarvoa. Hongassa on tällä hetkellä aika tiukka tilanne pelipaikkan suhteen, joukkoilla menee kovaa, niin miltä tämä kilpailutilanne vaikuttaa? No, kilpailutilanne on aina pelaajalle hyvä. Et siis, mä en missään nimessä kuvittele, että mä vaan kävelen tänne pelaamaan, vaan päinvastoin mä oon nöyräisen suhteen, että mun pitää ansaita paikkani ja tosiaan tuoda jotain lisää ja uutta, mutta siihen pitää suhtautua niin kuin maltilla. Et eka sopeudu joukkoherätuksiin ja joukkojen pelaamiseen ja sitä kautta pikkuhiljaa pelaamaan. Me ollaan Veskunkaan puhuttu siitä, miten edetään. Sitten oikeastaan päivä viikko kerrallaan. Et mä oon kyllä sinänsä fyysisesti ja henkisesti valmis heti olla täysin mukana, että siinä ei ole mitään. Mutta tietysti niin kuin ryhmädynamiikan ja pelillisten asioiden takia se pitää tehdä järkevästi. Ja se on hyvä, että siitä on kaikki tietoisia, että se ei ole niin kuin kellekään mikään outo asia. Kuinka paljon olet Honkaa seurannut näinä vuosina, kun olet ollut Saksassa ja muun muassa Seinäjoella? No olen seurannut aktiivisesti, sanotaan näin. Että jutellut säännöllisesti eri pelaajien ja ihmisten kanssa, jotka on täällä töissä. Olen käynyt katsoa pelejä, kun olen ollut paikan päällä. Nyt kanssa kesällä muutama ottelun ja aikaisemmin kesinä myös. Ja jatkuvasti kyllä tarkkailu, mitä tapahtuu. Ja ollut niin kuin tosi iloinen siitä, että täällä tehdään fiksuja asioita ja rakennetaan niin kuin, siis jopa kansainvälisesti vertailukelpoista toimintakulttuuria, toimintaympäristöä. Ja se kiehtoo pelaajia, se haastaa ja motivoi tosi hyvällä tavalla. Harri Kokkon kanssa jutteli fysion kanssa, olet varmaan hänenkin tavannut, niin hän sanoi, että nyt ei paljon enää vapaa-aikaa tämän jälkeen, kun olet Hongaa tullut, niin mitäs terveisiä lähettäisiin Harrille? No joo, se on ihan ok. Mä en ole siitä mitenkään paniikissa, että en mä nyt. Ei ollut niinku tämmöistä ohjattua joukkoharjoittelua muutama viikko, mutta se nyt ei ole ollut ikinä ehkä ongelma pitää itsestään huolta tai kehittää omaa fyysistä kyvykkyyttä. Et me päästään varmaan Harrin kanssa hyvin tekemään töitä ja tutustumaan toisiin. Aivan varmasti. Vielä loppuun, mitä terveisiä lähettäisit espoolaisyleisölle? Tulkaa paikalle. Tulkaa ehdottomasti paikalle. Siis täällä on aidosti niinku, siis pelkkä semmoisen tavallaan koko sen kulttuurin ja seuran tukeminen itsessään on musta arvosta tulee paikalle ja niinku omalta osaltaan luo sitä. Mutta sen lisäksi täällä pelataan erittäin hyvää jalkapalloa. Et jos niinku arvostat sit lajia tai kaupunkilaisuutta tai seuraa tai jotain henkilöä, niin tue sitä. Tuu paikalle. Se vaan ruokkii sitä pelin laatua, tapahtuman laatua ja silloin yleensä viihtyy paremmin kanssa. Et siis mihin tahansa päin maailma menee, niin yleensä se pelkästään se, että onko kentällä maailman parhaat pelat, ei ratkaista, että tuvaksi katsoa, vaikka se ottelutapahtuma niin kuin palkitseva, vaan se tulee jostain muualta. Niin olkaa mukaan rakentamassa sitä ja nauttimassa siitä. Hienoja sanoja. Nyt kun mainitsit, että olet Honkaa seurannut paljon, niin tiedätkö, mikä me ollaan? Me ollaan Honka. Aallon tapaan myös Kabasia voidaan pitää Hongan kasvattina, sillä keskikenttäpelaaja saapui keltamustaan paitaan jo 12-vuotiaana. Kabasi on pelannut viime vuodet Saksassa, johon hän siirtyi Hongasta vuonna 2015. Ahmed Kabasi, sä oot palannut Honkaan muutaman vuoden tauon jälkeen. Pakko kysyä, mitkä on fiilikset? On erittäin hyvät fiilikset kyllä. Tosi siisti tulla takas tänne ja täällä on niinku puitteet niinku paljon paremmat kuin mitä silloin kun mä lähdin täältä. Ja kyllä kaikki niinku näyttää tosi hyvältä nyt. Olen ollut täällä nyt vähän aikaa, nähnyt treenejä ja näin jätkiä. Täällä on paljon tuttuja naamoja ja toisin sanoen takas kotona. Tuntui hyvältä. Olit Saksassa muutaman vuoden, niin mitä noin vuodet opetti ja kasvatti sua pelaajana? No, kasvatti tosi paljon ihmisenä ensinnäkin ja pelaajana myös niin kuin, tiettyjä kohtia. Esimerkiksi niin kuin, mä kovuutta kentällä ja juoksuvoima ja näin. Ja on se peli tosi erilaista niin kuin Suomessa. Ehkä paljon vähemmän aikaa kuin täällä pallonkaan, niin siinä ehkä pelinopeus niin kuin pallonkaan on parantunut ja näin. Mitä sä odotat loppukaudelta? Honka taistelee tosissaan europaikoista ja ihan kärkisijoista Veikkausliigassa. Odotan paljon. Se on niinku suotenkin tavoite. Me päästään europaikalle ensi kaudeksi ja napataan se mitali sieltä. Ja se on yksi ainoa tavoite tällä kaudella. Ja toivottavasti mä pystyn jeesaa jengiä siinä ja kohti europelejä ensi kaudelle.
mitä terveisiä lähettää sitten HK05 ja muillekin jalkapalloystäville? Nähdään kohta ja en malta odottaa, että pääsen pelaa taas HK05 edessä ja muiden espoolaisten edessä. Siisti olla takaisin.